Subscribe. Eikä mun ole tarkoitus pahoittaa kenenkään mieltä. Ja voiskohan sen kirjoittaa jotenkin muuten kuin tällä tavalla minä-muodossa, ettei kukaan saa sellaista kuvaa, että inii sen. Kun ei näistä asioista ole yleensä tapana puhua kenellekään. Koko meidän elämä keskittyy siihen, että me salataan tätä kaikkea muilta ihmisiltä. Sitä yrittää peitellä totuutta niiltä läheisimmiltäkin, jotka kuitenkin jotenkin tietää, missä mennään. Jos sen kirjoittaisi jotenkin toisella tavalla. En nimittäin halua, että kukaan ulkopuolinenkaan ajattelee, että mä kerjään jotain sääliä. Kaikkein vähiten maailmassa haluan vittu kenenkään sääliä. Henkka. YouTube, CK Henkka. Kaikille niille, jotka eivät ole enää täällä. Rest in peace. 1.